Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Meikäläisen nimi on Hardcore Paradise ja mä olen vihdoin viimein selvittänyt, miksei mun Creeper Farmi ole toiminut. Niin. Ongelmana tässä oli se, että mun piti tehdä pieni torni tän farmin yläpuolelle. Ja käydäs kattoo nytte. Meillä pitäisi olla creepereita nytte. No niin, nyt kuuluu sellainen juttu, että ai että, creepereita spavnaa, ai että, ihanaa, tää on ihanaa. Eli ongelmana tässä on ollut se aika lailla, että kun mä oon yrittänyt tässä afkaa, niin se ei oo toiminut enää sillain millain sen piti toimia. No, sitten mä päätin, että seistä tässä miettii hetken tovin järkeillä. Ja mä taisin, että mä en oo kokeillut yhtä juttua. Mulla on käynyt kyllä tää mielessä, mutta mä en oo ikinä vaan niinku ajatellut tätä asiaa loppuun asti. Joten... Ja nyt mä tarvitsen vaan kiveä. Koska ensinnäkin niinku tää Creeper Farmi on ollut niinku sellainen asia, mitä mä oon tarvinnut ja mitä mä oon oikeesti olisin tarvinnut niinku paljon aikaisemminkin. Mutta nyt kun mä tiedän niinku mistä tää on kiikastanut, mistä tää on johtunut, että niitä ei oo spavnannut, niin tää oikeesti on huomattavasti parempi nyt kun se toimii. Ja täältä tullaan creeperit. Et joo. Ja kattokaa tätä. Meillä on jo... Ai että, tää tuntuu ihanalta. Tää on niin ihana. Koska on... Kattokaa tätä. Jos mä afkaan tässä näin, niin... Tänne ei spavnaa creepereitä. Ei sitten lainkaan. Ei sitten yhden ainoatakaan creeperiä spavnaa. Mutta... Okei, okay, täällä on kyllä yksi. Okei, okay, hyvä. Mutta se ei vaan riitä. Mutta jos me tehdään sillä lailla, että mä vaan pistän tästä pikaisesti tänne uunin, koska mä tarvitsen automaattisen tapposysteemin tähän näin aika lailla. Joo, automaattisesti tapetaan creeperit uunilla. Ei. Me tarvitaan muun muassa 4 campfirea. Ja mä pistän tästä noi ja noi. Mutta tehdään testi. Äsken kun mä olin tossa, niin sinne ei spavenannut creepereitä, kuten varmaan niinku huomasitte. Mutta jos mä nyt tuun tähän näin, ja me mennään niinku nyt katsomaan sitten tänne, niin... Tadaa! Nyt meillä on creepereitä! Nyt meillä on creepereitä! Eli ongelmana on ollut aika lailla tää, että mä oon niinku... vaan afkannut tossa. Koska mä aloin miettiä sitä, että kun mulla on kumminkin vesitemppeli tossa lähellä, niin siellä on mopeja. Mä en ajatellut asiaa silloin aluksi, mutta sitten mä tajusin jossain kohtaa tässä hetki sitten, että niinku ongelmana on aika lailla ollut tämä. Mä oon ollut liian lähellä afkaamassa. Ja tää on oikeasti paljon parempi, koska nyt kun tänne spavnaa creepereitä, niin, tää on huomattavasti parempi. Koska nyt me saadaan niinku gunpowderia oikeesti ihan jumalattoman hyvin. Eli TNT tää. Voi! It works! It works! It freaking works! Ai että. Se olisi ollut kätevää, jos niinku se afkaus olisi toiminut tässä näin, mutta kun se ei enää ole se keissi, ikävä kyllä, niin joo. Eli 4 näitä ja sitten niinku pum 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 du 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 du. Toi meni väärään kohtaan. Noin. Eli joo. Ja... Creeper tippui tohon noin, ja se kuoli. Okei,
tehdään toinen testi. Mennään tonne ylös takaisin. Ollaan siellä hetken aikaa afkilla. Mä hoidan muutama juttu. Mä varmaan käyn samalla vaikka keittää kahveita. Mä tipuin! Let me in! Let me in! No perkule, tehdään sitten näin. Hui! No niin. Eli nyt kun mä, jos mä vaan pysyn tässä afkilla, niin se on aika hyvä juttu. Mä vaan pistän tähän vielä pum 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 pudu pum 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 pudu pum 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 näppäimiä, ettei tänne spavnaa mobiin. Noin. Ja nyt kun tohon ei spavnaa mobit, tai niitten ei muutenkaan pitäisi, mut ei sitä koskaan tiedä. Niin, nyt kun nämä creeperit spavnaa tänne huomattavasti paremmin, toi täytyy muuten käydä sulkemassa jossain kohtaa, niin nyt kun ne tippuu tänne, ne palaa tässä aika lailla. Okei, okay, mä en pysty avaamaan noita tästä näin. Et joo. Et nyt tää niinku oikeesti toimii. Tää toimii sillä lailla, millä tän pitäisikin, joka on erittäin hyvä juttu. Koska mä oon miettinyt tätä niinku, ja yrittänyt pähkäillä tän kanssa, että niinku, mikä vittu tässä on ollut, että tää ei oo oikein toiminut. No, sitten mä tajusin, että niinku, mä oon ollut vaan yksinkertaisesti aivan liian lähellä. Ja sen takia se on johtanut sitten siihen, että mun Creeper Farm ei oo toiminut. Aika lailla. Et tää on ollut se ongelma. Ja tietenkin niinku tän vois tehdä sillä päin, että mä en oo ihan varma, miten mä saisin tän järkevästi tehtyä. Että enkä mä niinku vesihissin sillä että niinku vesihissi johtais josta tosta sillä että kun creeper tippuu, ne virtaa vedestä. Ja sitten niinku vesihissi johtaisi niinku jonnekin tänne ylös. Ja täällä olisi niinku sitten se paikka, missä mä voisin tappaa ne aika lailla. Ja sitten muutama hopperi ja sillai. Niin se voisi olla järkevä idea. Koska mä en oo halua oikeastaan uskoa siihen, että niinku tää toimisi kauhean hyvin, koska mä haluan saada nopeasti gunpowderia. Mut se sitten niinku jos mä afkaan täällä. Niin se on aivan liian tylsää vaan afkaa tässä. Voinhan mä tietenkin piirtää ja tehdä muita asioita, mut sitten se on niinku afkaaminen taas. Niin, no. Afkista puheen ollen mie jään afkille ja käydään hetken päästä katsomassa tilannetta uudelleen, että palataan kohta. Okei, täällä taas. Mä afkasin tässä hetken, mä kävin keittää itellä vähän kahvia. Ja käydään katsoa tilanne. Ouch. Toi tekee aina kipeetä. Se ei oo kauhean hyväkään. Niin, tai siis, tää ei oo tällä hetkellä mun mielestä kauhean hyvää. Se, että niinku tää kirjaimellisesti niinku kun mä mietin sitä, että niinku tän vois periaatteessa tehdä sillai päin, että niinku tässä takaa lähtis pieni tunneli veden kanssa virtaamaan, jolloin niinku se menis ei kun niin joo, sittenhän se ei sekään toimi. Ei kun mä yritän vaan tässä miettiä, että niinku mikä olisi järkevin tapa oikeesti. Koska ensinnäkin niinku mun pitäisi aina tyyliin lentää tonne, olla hetki siellä, lentää tänne takaisin ja tappaa ne. Mutta entä sitten, jos me mennään tästä vähän kauemmas? Et kuvitellaan, tai siis tehdään sellainen pieni testi. Että kun mä en yhtään tiedä, että onko sillä vaikutusta sitten, että niinku jos mä tai siis auttaisiko sekin asiaan, että jos mä tekisin niinku sen varsinaisen afk-huoneen vaikka tänne kauemmas,
niin toimisiko se? Koska kirjaimellisesti tuo vesitemppelihan on aika lähellä. Ja kun sinne spavnaa jatkuvasti ne kuorantianit, niin se on osittain ongelma. Mä en sitten tiedä, että onko tällä joku vaikutus. Ei. Ei mitään. Eli se on sitten pakko olla tonne ylös. Koska tää on vaan yksinkertaisesti liian naurettavaa. Ja tää ei välttämättä edes toimikaan loppujen lopuksi, niin kyllä se on sitten niinku pakko tehdä sillä, että se on pakko mennä sinne ylös. Mä voisin tehdä sillä päin, että mä tekisin vesihissin ylös ja alas sinne mun platformille. Niin mä pääsen paljon nopeammin, niin mun ei tarvii lentää aina sinne. Koska muuten normaalisti mä joutuisin aina lentämään sinne ja lentämään alas. Jossa mulla tulee menemään ilotulitteita. Niin ainoa järkevä ja looginen vaihtoehto ja ratkaisu on sitten vesihissi. Ja mennäänpä käymään pikaisesti Netherin puolella. Koska me tarvitaan sielunhiekkaa. Me tarvitaan sielunhiekkaa ja magma-blokki. Kumpaakin yksi kappale. Mä muistan, että sielunhiekkaa löytyy jostain tuolta. Sitä saattoi myös olla jossain täällä. No tosta me saadaan muun muassa yksi magma-blokki. Noin. Nyt meillä on magma-blokki. Ja tuolta löytyy meille sitten se viimeinen osio! Mä en ajatellut tätäkään loppuun. Ja täältä me saadaan se viimeinen asia. Noin. Et kun mä aloin miettiä tässä sitä, että kun, samalla kun mä olin tuossa afkilla, niin mä aloin sitten miettiä sitä, että niinku, mikä voisi olla järkevin ratkaisu. Saisinko mä vesihissin tehty, tai enkö mä vesihissin, vai mitenkö mä sitten niinku sellaisen systeemin, että niinku vesi lähtee tästä virtaamaan, ja se virtaa tonne taakse, jolloin ne creeperit menee siihen vesihissiin. Mut sitten mä taas mietin sitä, että niinku äsken tässä, että niinku se pitäisi mennä niinku ensin alas, ja sitten niinku siitä lähtee ylös. Mut sitten taas se ei toimi. Tai voi olla, että se saattaisi toimia, mutta sitten siinä on taas se ongelma, että kun ne creeperit tulee kirjaimellisesti mun naaman eteen, niin mä en välttämättä saa sitä gunpowderia, plus että ne saattaa räjähtää siinä. Niin sitten mä mietin sitten taas sillä tavalla, että mun on pakko tehdä sitten niinku se vesihissi, tietenkin. Mutta mä teen se vesihissin sillä lailla, että niinku mä pääsen itse siitä ylös ja alas. Jolloin mä niinku pääsen niinku itses niinku vaan pelkästään sinne. Ilman ettei mun tarvi lentää aina. Koska mä tarvitsen gunpowderia ainakin muun muassa niinku TNT:hen. Niin, no, ilotulitteisiin menee vaan yksi kappale. Onneksi, mutta se on silti. Se on yksi pois TNT:stä, kun mä voisin käyttää aika lailla sen vaan niinku siihen TNT:hen loppujen lopuksi. Niin joo. Tää ei oo todellista, tänne on tullu tää kulukauppias ja mulla ei oo smaragdia mukana. Kattoo nyt mitä sillä on sitten niinku myynnissä. Hei! Mitä siellä myyt? Kisuma, mulla on sen pää, kyllä. No ei tää oikein myy mitään ihmeellistä. No joo. Ei toi oikein myynyt mitään ihmeellistä, niin joo. Antaa olla. Ja sitten lentotunteja tarvitaan. Huii! Eli homman kuvi on tämä. Eli se niinku mun vesihissi lähtee sitten niinku tästä.
Mutta se vesihissi mun pitää tehdä sillä periaatteella, sillä tavalla, että ensin mennään, ensin katsotaan tästä niinku tää kaksi blokkia tällä tavalla. Näin. Ja tää pitää mennä sitten niinku periaatteessa tähän niinku koko paikan tolle puolelle, niinku tässä ulospäin käytännössä. Tässä tulee oikeesti helvetin rumaa, mutta onneksi tää on loppujen lopuksi niin kaukana, että ei tätä tarvii ihan paselta asti kattoa. Se olisi aika läppä, jos mä näkisin tyyliin mun pase ikkunasta aina tänne. Niin joo. Eli se on aika lailla tästä näin. Eli tähän kohtaan tulee sielunhiekka. Jolkin tähän näin. Joo. Jolloin tälle toiselle puolelle tulee sitten niinku... me tarvitaan multablokki tietenkin. Onks mulla täällä multaa? Eikö sen pysty periaatteessa laittaa tähän hiekkaankin aika lailla? Niin ja sitten ämpäri. Onks mulla ironia täällä? Älkää vaan sanoko, ettei mulla oo sitä perustyökalua mukana, ämpäriä. Eikä mulla oo rautaakaan mukana. Upsis. No, ei se pali, ei se iso vaiva oo. Mennään jonnekin tänne kattelee. Eikä mulla oo mitään niinku valolähdettä. Perkule. Rautaa missään. Onks täällä rautaa missään? No täältä mä saan ainakin itellä soidu, joka on niinku hyvä juttu. Mutta kun se ei taas toimi täällä veden alla, kuten varmaan huomaatte, niin... Joo. Mä yritän just tässä katsoa, että jos tässä on jossain rautaa. Tai vielä parempaa, joku tunneli, kaivos. Joku luola, kun tuossa on kuparia, sitä mä en kyllä tarvii. Rautaa, mä metsästän, tahdon saada kuusi. Tahdon saada kuusi rautapukettia. Ei ku kaksi rautapukettia, joka on sitten niinku käytännössä se kuusi rautahippua. Ei ku rautamalmia. Voisiko täällä olla rautaa? Lapisalat suljaa, kivihiiltä. Ha, tässä. Vain yksi kappale! Millä logiikalla? Fortune kolmosella. Kerro siekuorantia, niin millä logiikalla mukaan Fortune kolmosella yksi rauta? Malmi. Pirkule. Tää on työlämpää, mitä mä ajattelin. Olisi ollut vaan helpompaa, että mä menen paselle, koska mulla on pasella kumminkin rautapuketta, ei mulla siellä rautaa ja niin. Mutta tää on tällaista välillä, että joutuu välillä oikeasti tekemään asiat monen mutkan takaa. Ehkä ihan hyväkin näin. Hei, täältä päästään kai keti umpikuja, joka ei johda mihinkään. Muuta kuin kuparien luo. Mutta kun kupari on sitä, mitä mä en tarvii. Mä en halua kuparia, vaan mä haluan nimenomaan rautaa. Mä haluan vaan nimenomaan rautaa, enkä mitään saakutin hikistä kuparia. Tää on monimutkaisempaa, mitä mä ajattelin. Hei, täällä! Kuparia. Tossa on. 8! Se kyllä passaa mulle. Se kyllä passaa. Koska mä tarviin vaan 6 noita iron oreit. Niin 8 on melko hyvä. Ja ei muuta kuin takas ylös sulattelee. Pum. Et joo.
Mulla on kyllä käynyt välillä mielessä se, että niinku, mitä jos mä vaan niinku kokeilisin afkata tämän katon päällä. No mä sitten afkasin jossain vaiheessa joku kerta niinku tämän kirjaimellisesti koko paikan päällä. Mutta se ei ollut tarpeeksi vaan, ikävä kyllä. Et se ei vaan ollut ikävä kyllä niin tarpeeksi, että se olisi ollut mitenkään avulias juttu. Niin, joo. Mutta nyt kun mä selvitin, että niinku mistä tää johtuu, niin tää on huomattavasti mukavempi nytte. Nyt mä tarvitsen vaan ilotulitteita. No niin! Nyt alkaa niinku lyyti kirjoittaa. Nyt mä tarvitsen vaan sitten vielä ämpäreitä. Yhden kappaleen nyt ainakin ensi alkuun. Tosin mä... Ei kun... Itse asiassa joo, mä tarviin kyllä muutenkin sen ämpärin, koska... mun pitää kumminkin niinku rakentaa tohon alle se niinku systeemi tai yksi pieni juttu. Ai, niin eihän mulla ollut elytöreitä selässä. Ai. Come on! Ja siitä niin pro-taktiikalla, noin. Hei! Annatko kultaa? 4 kultahippua. Oi, mä oon rikas. En nyt. Mulla on kultafarmi. En mä tuollaista 4 kultahippua tarvitse, jos multa kerran löytyy kultafarmi sitä varten, niin joo. Mut sitten tähän niinku täytyy rakentaa niinku alle se pieni juttu. Niinku tällä tavalla. Näin. Koska ensin mä laitan niinku hiekan tähän näin. Sitten kun mä poistan tämän hiekan, niin mä laitan tähän magmablokin aika lailla. Ja sitten niinku se tulisi menemään niinku... Ei kun pitääkö se mennä... Ei kun niin joo. Sen voisi ottaa vähän niinku tänne päin. Eli näin. Koska mä en ottanut tätäkään pientä juttua huomioon. No, joo. Jospa nytte. Koska mun pitää kumminkin tehdä tähän niinku tällainen pieni alusta. Että mä saan niinku sitten tähän niinku tehtyä ovet tällä tavalla. Näin. Tähän tulee sitten kyltit vielä. Ja sama juttu tälle. Whee! Ja se on mukana. Ja takas ylös. Se on takas ylös. Huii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 
kiikareita. Ihanaa. Mä voisin oikeastaan ottaa nyt ne tehdä nyt ne kyllätit. Joo. Että se, että niinku, tää on niinku oikeastaan vähintäänkin pakko sitten tehdä tyyliin. Eli näin, näin. Ja sitten niinku näin. Ja näin. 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 Pups. Päiväpäärä. Näin. Näin. Ja näin. Ja sitten mä en tarvi tossa tuota noin. Mä poistan jossain kohtaa ton kokonaan. Näinkä. Oho. Tehdään se samalla lailla, mitä se tossa menee. Joo. Eli homman kuvio on se, että tähän tulee sieluhiekka. Sitten tähän tulee vettä ja näitä. Näillä mä tuun tekemään sitten aika lailla sen niin kuin, koko systeemin paremmin. Mutta nyt se on sitten vaan niin kuin se, että mun pitää rakentaa tää torni ihan tonne ylös asti. Come on, tiputaudu tästä näin. Aha. Tää on tietenkin vaihtoehtoinen juttu. Että mä voisin kyllä lentää sinne. Et joo. Mutta jos totta puhutaan, niin mä en halua lentää, koska
se aina vie ilotulitteita ja sitten niinku se tyyli aina vie just niinku nämä näitä tai se kuluttaa mun elitorasiipien niinku sitä tai kuntoa ja kestävyyttä, niin ei sekään nyt sitten ole kauhean hyvä. Loppujen lopuksi. Ei perkule. Näin. Mun pitää oikeesti olla varovaisempi, kun mä rakennan tätä, ettei ne vahingossa tipu, koska ei mullakaan puuta loputtomasti mukana, kuten varmaan huomaatte. Olisiko tää niinku kumminkin vähän nopeampi? Et tekisi niinku tyyli 2-3 blokkia kerralla. Tässä on se, että jos mä teen 3 blokkia kerralla, niin mun pitää olla kyykyssä. 1, 2, 3. Joo, kyykyssä aika lailla. Mut se, että jos mä teen niinku aika lailla tälleen 2 blokkia, niin mä voin vaan hypätä tällä tavalla. Tai niinku, mä voin vaan sen tehdä niinku tälläikin. Et joo. Katsotaas uudelleen. Riittäisikö tää jo? Tää itse asiassa aika lailla riittää tää korkeuskin. Et se on hyvä. Kattokaa tätä. No niin, nyt tulee eeppinen. Mui! Siinä. Näittekö? Yes, me tehtiin se. Mä olisin varmaan ehkä muutenkin selvinnyt tosta, mutta pelattiin varmaan päällä aika lailla. Et joo, tää on todella kiva juttu, että nyt kun tiedetään, että tää toimii tällä tavalla. Et joo, mä säästän noin alustat sitten niinku ihan siihen yhteen tarkoitukseen vaan. Nää ei muuten riitä, mun on pakko hakea vähän puuta lisää mun paselta. Että palataan asiaan hetken päästä, mä käyn hakee paselta vaan puuta. Joo, mä kävin hakee vähän tuolta paselta puuta, koska sitä mä kumminkin tuun tarviimaan. Niin joo. Okei. Okay. Vittu, kun nääkin on niin taas täynnä. Ei kun niin on noin. Noin tonne. Tolla tavalla. Noin. Toivotaan, että nää nyt riittää nyt ainakin. Koska kirjaimellisesti tässä on mun viimeisimmät puut. Et joo. Tässä on tosi mun viimeisimmät puut, mitä mulla on ollut. Niin mä todellakin toivon, että tää riittää. Koska mä en halua hakata 20 minuuttia vaan pelkästään puuta. Koska mulla on niinku nyt taas kova into saada tää toimimaan. Nyt kun mä tiedän oikeesti, että niinku minkä takia tää on hajonnut, niin joo. Ja nyt kun saadaan tää toimimaan, niin tästä on taas iso etu mulle loppujen lopuksi. Koska ainoa asia, minkä takia mä haluan TNT:tä, on se, että mä pääsen Netherissä sitten niinku louhiimaan sitä Ancient Debrisia paremmin.
Ja sen takia minä tarvitsen TNT:tä tyyliin. Et TNT on ainoa asia, mikä niinku on niinku sellainen, mitä mä oikeesti haluan saada. Tää on vähän ehkä sillä, että tää on niinku tavallaan niinku osittain niinku sillä, että vähän hitaampaa, koska mun pitää niinku kireemellisesti juosta sitten niinku täältä tonne niinku alas, tai siis no oikeestaan jos mä teen niinku sen tähän niinku vesihissin luo sen niinku afkauspaikan, niin mun ei tarvi muuta kuin mennä vesihissillä alas, juosta sinne ja tappaa ne creeperit vaan sieltä. Sitten kerätä ne gunpowderit talteen ja tulla takaisin ylös ja olla hetken aikaa. Et joo. Eikö? Kyllähän nää riittää. Kyllähän nää muuta itse asiassa riittää. Et joo. Mä en tajua sitä, että miksi jotkut tyypit vaan tekee sillä tavalla, että ne tekee tällaisen niinku pilarin. Vaan sitä varten, että ne afkaa siellä. Ja sitten ne voi niinku lentää, joutuu lentää, tai lentää niinku elytroilla aina alas ja aina ylös. Mä en tajua vaan sitä, että miksi tyypit ei vaan suoraan tee tätä niinku vesihissisysteemiä. Että niinku tän voi tehdä tietenkin sillaikin, että niinku tähän rakentaa tän vesihissisysteemin menemään alas ja ylös. Ja tällä tavalla niinku sä säästät sun ilotulitteita loppujen lopuksi. Mä en vaan tajua sitä, että miksi tyypit vaan niinku vaivautuu siihen, että ne käyttää sen yhden 8 ilotulitetta. Koska ne voi periaatteessa tehdä tällä tavalla. Et joo. Ja sitten tehdään tähän niinku tällainen mukava katto meille. Et sitten kun ollaan niinku vaikka täällä afkilla niin, tai tullaan tänne, niin tässä on mukava olla joku sellainen hieno kattokin. Tää näyttää kyllä vähän rumalta, mutta tää on käytännöllinen. Sillä kauneudella ei oo väliä mun mielestä. Vaan sillä, että toimiiko se ylipäätään se niinku sun farmi. Sillä on me väliä. Olisin mä muuten itse asiassa selvinnyt tästä pudotuksesta. Täysin nyt vasta, että joo. Okei. Se on hyvä tietää, että mä olisin selvinnyt muutenkin tuosta pudotuksesta. Että joo. Eli mä laitan nyt vesipuketin tähän näin. Ja mä viimeistelen tän katon nyt tästä pikaisesti. Tällä tavalla. Näin. Sitten mä vaan tipun tästä näin. Voilà, selvittiin. Ja sitten mä laitan tässä kohtaa kelpit tähän näin. Koko matkan tänne ylös asti. Tällä tavalla. Ja mä joudun taas kohta sitten hyppää näin täältä alas. Toivottavasti nämä muuten kelpit ei sitten riittää. Joo, kyllähän ne riitti. Aika hyvinkin. Sitten syödään healthi täyteen, että mä voin sitten hypätä täältä vaan alas. Tai tiputtautua. Vielä hetki. Pieni hetki vielä. Noin. Ja nyt alas. Ja sinä mene muualle. Ja nämä pois. Ja kattokaa. Tällä tavalla ylös. Ja me saatiin nämä takaisin. Noin. Ja sitten uudelleen tiputtaudutaan alas. Kyllä.
Että on sitä, että ylös, alas, alas, ylös, ylös, alas tyyliin. Health täyteen. Soihtu tähän näin. Ja alas. Näin. Sitten me tarvitaan nyt se hiekkablokki. Näin. Sitten mä käyn hakemassa itellä vähän vettä lisää. Hui! Ja näin. Ja sitten taas ylös. Eiks ookin kivaa? Eiks ookin kivaa? Häh? On. Tää on niinku sitä, että alas ylös, ylös, alas, alas, ylös, ylös, alas. Tyyliin. Nämä päälle. Ja sitten niinku hiekkablokki tähän näin. Tällä tavalla. Ja taas ylös. Ja hetken päästä taas alas. Vesi tähän näin. Tiputtaudutaan tästä. Tiputtaudutaan tästä. Näin. Odotetaan vettä. Joka tulee sieltä hetken päästä. Noin. Sitten seuraavaksi kelepit tähän näin. Ja kuten huomaatte, tää toimii. Ja sitten niinku vielä laskujeni mukaan vielä pitää kerran hypätä täältä alas. Joo, aika lailla. Kerran kiellon päälle. Noin. Helti täyteen. Sitten hypätään tolle alustalle. Näin. Ja siitä me hypätään tänne. Nää pois. Ja nyt me tarvitaan se magma-blokki. Joka me otetaan tosta noin. Ja sitten me vaan poistetaan tosta toi hiekkablokki näin. Ja kuten huomaa, niin toi johtaa nytte alas. Et miksi tyypit vaivautuu vaan siihen, että ne lentää aina tonne aftipaikkaan. Ja sitten ne joutuu lentää alas, keräämään luutit ja taas uudelleen ylös afkaamaan. Mä en tajua. Ensinnäkin siis se kyllä toimii sillä periaatteella, että sä vaan niinku afkaat siellä vaikka esimerkiksi tunnin tai 4 tuntia. Ja sulle tulee kyllä tarpeeksi gunpowderia siinä ajassa. Mut sitten jos sä niinku yhdistät siihen just vaikka tän mun idean, et sä hajotat vaan tosta noin ja pistät vaan ton tohon noin. Tai niinku tollaset alustat tohon noin. Eli se mun idea taas toimii sillä periaatteella, että mä tarvitsen muuten näppäimiä taas. Niin se mun idea toimii sillä periaatteella, että sä vaan niinku menet tonne ylös, afkaat siellä jonkin aikaa, sanotaan niinku niin kauan kunnes ne creeperit spavnaa ja tippuu. Ja sitten niinku tällä lootin 3 miekalla mä vaan niinku tyyliin menen tappaan ne. Niin mä saan tuplasti enemmän gunpowderia tällä tavalla. Et joo. Et miksi tyypit tekee monimutkaisemmin? Koska tää on helposti tehtävissä näin. Plus tää tuottaa sulle vähän enemmän gunpowderia. Plus että sä saat siitä sitten vielä expaakin. Saako tyypit siitä expaa, kun ne afkaa täällä ja creeperit tippuu siihen nuotion päälle ja kuolee? Ei. Niillä on kultafarmi tai niillä on enderman-farmi. Tai sitten niillä on alkukantainen ja ensimmäinen mob-farmi, mikä löytyy spawnerin kautta kaivoksilta. Tällä tavalla sä hyödyt paljon enemmän. Tietenkin. Ja jos me tullaan nyt tänne katsomaan, niin täällä on creepereitä. Mä otan nämä kaikki pois täältä. Niin me nähdään sitten paljonko on niin kuin me saadaan gunpowderia tästä näin. Ja kuten huomaatte,
Nää creeperit vaan tippuu tähän tällä tavalla. Ja nyt sä saat niinku tästä sitä expaakin. Ja nää on aika lailla instakillii. Et joo. Noin. Sitten seuraava juttu, mitä me voidaan tehdä, on sellainen asia, että me haetaan köynnökset jostain. Käydään sä katsoa pikaisesti Netherin kautta. Koska jos me laitettais köynnökset käytännössä, jos täällä on jotain köynnöksen kaltaista. Ei muuten, itse asiassa Netherissä ei muuten oo. No kumminkin jos me laitettais köynnökset tohon noin, niin tohon ei tulisi sitä entity crumblingia lainkaan. Ja kuten huomaatte, niin täällä oli 27, täällä on 31, eli 58 gunpowderia. Normaalisti se voisi olla tyyliin sitten varmaan 29 tai sitten 30 tai 44. Mutta tällä tavalla mä saan 58. Et joo. Eli nyt mennään takaisin ylös ja näytetään, miten tää toimii. Eli tästä ylös. Sitten mä odotan täällä vaikka taas hetken aikaa. Mä pistän tännekin näppäimet. Koska mulla on puuta tarpeeksi, niin mä voin laittaa tänne näppäimiä. Ettei sitten tänne spavnaa mobit. Joidenkin mielestä se saattaa olla sillä, että niinku esimerkiksi 90 blokkia ylöspäin. Mutta tää ei oo ihan vissiinkään 90 blokkia. Okei, tohon ei tarvi muuten itse asiassa laittaa. Ja nyt mun pitää vaan poistaa tää alusta tästä. Perkule. Jos mä vaan pääsen vaan tälle alustalle. Jeesus, päästiin. Eli tästä vaan nämä palikat tällä tavalla pois ja ei muuta kuin sitten koko tää torni tästä pois seuraavaksi. Niin saada osa resursseissa talteen. Näin. Ja mä teen nyt vaan tässä kohtaa sillä, että mä afkaan täällä hetken aikaa. Et mä pistän itteni taas afkille ja videon poikki. Ja palataan kohta puoli asiaa ja käydään katsoa sitten tuolta, niinku tuolla alhaalla se tilanne. Mutta palataan asiaan. Okei, täällä taas. Mä kävin hakemaan vähän lisää kahvia ja tein pari muuta pientä juttua tässä välissä. En mitään ihmeellistä ja mä oon aika lailla vaan tässä kohtaa niinku afkannu hetken aikaa. Et joo, käydään se nyt kattoo se tilanne tuolla alhaalla. Koska nyt kun tää farmi toimii taas kerran, niin tää on todella hyvä. Et joo. Kuinka monta creeperiä täällä on? On tuolla kyllä hiukan. No on täällä kuulkaa pikkasen creepereitä. Ja lisää tippu. Ja vielä! Ja vielä! Ja vielä! Tuleeko vielä? Kyllä. Entä tuleeko vielä? Katsotaan tilanne. Jei, yksi tippuu. Enempää täällä sitten ei oo. Noin. Ja 44 täältä. Ja 32 täältä. Eli ihan kivasti tuli. Ja tällä tavalla me korjataan Creeper Farmi. Kyllä. Me korjasin vihdoin viimein Creeper Farmin. Ai että, tää on oikeesti ihanaa. Koska
Nyt kun mä sain tän korjattua, niin se on oikeesti todella ihanaa. Ja tällä tavalla mun ei tarvi käyttää mun ilotulitteitakaan loppujen lopuksi, joka on todella hyvä juttu. Koska mä en vaan halua käyttää mun ilotulitteita niinku vaan tän farmin takia. Koska mulla on kumminkin muitakin juttuja, mihin mulla menee ilotulitteet. Tai niinku sanotaanko näin, että niinku mun pitää niinku lentää muissa paikoissa. Niin, joo. Ja mä teen tähän sitten vaan tällaisen alustan, että etten mä sitten vahingossa lähde täältä hyppimään alas. Et joo. Et tällä tavalla Creeper Farmi nyt ainakin toimii. Joka on todella, oikeesti todella loistava, koska niinku mä olin vähän alakuloinen ja vähän pettynyt ja masentunut, kun mun Creeper Farmi hajosi. Mutta nyt kun se taas toimii, niin ei ole mitään hätää. Kaikki toimii niin kuin pitää. Ja täällä on lisää Creepereita. Ja kattokaa kuinka hyvin tää toimii kaiken lisäksi. Siis tää toimii yllättävän hyvin. Ja se, että jopa 1.20 experimental niinku snapshotissa, niin ei tää toiminut ollenkaan näin hyvin. Et joo. Eli pienellä vaivannäöllä me tehtiin Creeper Farmista taas kerran toimiva. Ja nyt kaikki toimii ja pelittää niinku pitää. Kyllä. Kyllä. Gunpowder for life. It's gunpowder for life, kyllä. Ai että mä oon itsessäni erittäin ylpeä. Mutta mun pitää vielä tehdä pari pientä juttua tähän reitille. Eli tähän tulee portit, jolloin tähän sitten tulee niinku näin. Oikeastaan pistetään totemin vasempaan käteen. Muuta vaan. Eli mä haluan tähän vielä niinku tällaisen mukavemman oven itellä. Ja sitten niinku tästä lähtee niinku tällain. Näin. Eli hyvin pienellä vaivannäöllä me tehtiin niinku tästä taas kerran sellainen farmi, joka oikeesti toimii. Ja nyt mä saan gunpowderia, mä saan TNT:tä ja mä saan ilotulitteita. Eli loppujen lopuksi, vaikka tää näyttää rumalta, niin tää toimii. Ja se on se pääasia, että tää toimii. Koska miettikää sitä, jos tää ei toimisi, niin se olisi erittäin ikävää sitten, että niinku sun Creeper Farmi ei toimi. Mutta nyt se toimii, kuulkaa. Nyt se toimii. Niin. Me pistettiin se toimii. Hyvin pienellä vaivannäöllä. Ei se paljon vaatinut. Että nyt tää vaan on sillä lailla, että niinku se afkitila on sitten nykyään täällä. Tähän voisi oikeesti anteeksi, jos mulla on liian paljon ideoita, mitä mä voisin vielä tehdä tähän. Koska tästä on kumminkin niinku loppujen lopuksi hyvät maisemat. Niin mä haluan tähän oikeesti maisemanään. Tai niinku parvekkeen, että niinku voidaan ihailla sitten maisemia. Ja kenties elytertorni. Niin. Hyvin pienellä vaivannäöllä monta asiaa tuli tehtyä. Et joo. Että kyllä se puuhapete sen kaiken korjaa. Niin. Kyllä puuhapete kaiken korjaa. Ja sitten vielä tähän niinku näin. Sitten näin ja näin. Ja tähän näin ja näin. Joo. Ja näppäimiä. Kyllä. Tarpeeksi näppäimiä tännekin. Just in case. Vaan. Noin.
Eli nyt meillä on niinku parempi afkitila täällä. Ja mennään sitä takaisin alas, koska siellä on taas kriippereitä odottamassa. Niin. Että aika lailla niinku tää oli nopea tehdä, tää oli nopea korjaus ja tästä tuli helvetin ruma, mutta tässä tuli sellainen, joka oikeasti toimii. Ja vois muuten laittaa varmaan vielä tän päivän näppäimet jossain kohtaa. Tai no oikeastaan laittaa nyt, ettei ne sitten unohdu. Noin. Ja kattokaa. Lisää creepereitä. Lisää gunpowderia. Just sillai, millai tämän pitääkin toimia. 62, 54. Oi että. Me tehtiin se. Kaikki toimii. Mutta joo, kiitos, että katsoitte videon, ja mikäli piditte näkemästänne videosta, ja mikäli tästä on teille apua teidän omassa Creeper Farmissa, niin muistakaa ihmeessä pistää tosin videolle tykkäys ja kanavatilaukseen, että katsotaan vielä pikaisesti, että minkä näköinen tämä sitten on. Niin Creeper Farmi on itse tosa, eli spawnipaikka on tosa. Ensimmäinen afkit-paikka oli tuolla, mutta se ei toiminut enää, niin aika lailla mä jouduin tekemään sitten sen vähän tähän ylemmäs. Eli täällä on nykyään se afkitila. Ei tuolla alhaalla, vaan täällä ylhäällä. Et joo. Ja sitten koko idea on siinä, että se niinku, menee vesihissillä ylös ja alas. Aika lailla. Ja sun ei tarvi muuta kuin oikeastaan tehdä sillä lailla, että tehdään pikainen testi. Tapan pikaisesti nää täältä. Katsotaan, ettei tänne spavinannu muita. Eli tehdään sellainen pikainen testi. Mennään tonne ylös ja tullaan saman tien alas. Ja katsotaan tilanne. Koska tää on niinku pakko selvittää ja katsoa, että niinku, jos mä vaan menen ylös pikaisesti ja nyt tuun takaisin alas, niin ehtiikö ne niinku sitten tässä välissä spavnaa ja tippumaan? Että riittääkö vaan se, että sä vaan käyt tuolla ylhäällä ja tuut alas? Kyllä, aika lailla. Että sun ei tarvi muuta kuin vaan käydä tuolla ylhäällä ja tulla alas. Ja joo. Mut jos sä enemmän niinku haluat sitä gunpowderia, niin oot vaan joku sellainen 3-5 minuuttia ahkilla. Mut kyllä tää tällä tavalla toimii. Mut joo, siinä oli se, miten tää Creeper Farmi korjataan. Ja katsotaan, kuinka monta TNT:tä me voidaan nyt tehdä tässä välissä. Koska se mua kiinnostaa nyt eniten. Että kuinka monta TNT:tä me saadaan tehtyä, jos mä otan nyt kaikki nämä gunpowderit täältä. Ja sitten mä käytän niinku mun... Kattokaa! Vähän yli 55 TNT:tä ja täältä vähän lisää hiekkaa, niin melkein 2 täkkiä TNT:tä. Ja tässä ajassa 2 täkkiä TNT:tä. Et nyt kelpaa sitten mennä Netherin posauttelee. Hei, kattokaa, creeperi. Mut joo, se on moi.